Tervetuloa tähän sarjan viimeiseen luentoon tällä kertaa nyt koskien magneettikuvausta. Puhutaan kuvan rekonstruktiosta ja nyt mä olen valinnut tähän Parallel Imaging-aiheen lähinnä siitä syystä, että viime sairaalafyysikkojen kirjallisessa kokeessa oli kysymys Parallel Imagingista ja vastaukset siinä ei mennyt niin kovin hyvin, että siellä oli ainoastaan muutamat, jotka osasivat vastata hyvin ja loput ei osannut vastata ollenkaan. Ja tämä liittyy tähän magneettikuvauksen rekonstruktio-osaan. Siinä oppikirjassa ei ole tätä käsitelty. Itse menetelmä on jo 80-luvun lopulta syntyisin ja 90-luvun lopulta sitten siirtynyt jo kaupalliseen käyttöön ja yhä enenevässä määrin on otettu kliiniseen käyttöön korkeakenttämagneettien myötä, joten on syytä varmaan vähän katsoa, mistä on kysymys, kun puhutaan Parallel Imagingista. No, nämä normaalit Fourier-pohjaiset rekonstruktiomenetelmät ja monet projisointimenetelmätkin perustuu tähän projektioviipaleteoreemaan, jossa lähinnä tarkoitetaan sitä, että jokainen signaali, joka gradienttikentän vaikutuksessa tietystä kulmasta kohteesta otetaan, edustaa tämän ydintiheyden jakautuman projektiota kohti tätä gradientin suuntaa. Ja nyt tämä gradientti, joka sitten siirtää tämän paikkataajuusinformaation sinne taajuusavaruuteen, eli K-avaruuteen, niin siellä vastaava viiva on orikon kautta kulkeva viiva, jonka kulma on samansuuntainen kuin tässä paikka-avaruudessa oleva projektion ottavan gradientin suunta. Ja nyt näissä kuvausmenetelmien strategioissahan sitten koitetaan kartoittaa tämä K-avaruus riittävän tarkasti niin, että kun tehdään tuo muunnos takaisin paikka-avaruuteen Fourier-muunnoksen avulla tai käyttää jotain muuta tekniikkaa, niin saadaan sitten riittävä tarkka selvitys tästä ydintiheysjakautumasta. Nämä kuvausstrategiat, millä sitten tuo K-avaruus kartoitetaan, niitä on siinä oppikirjassa käsitelty useita ja riippuen sovelluksesta näitä myöskin on useita. Ensinnäkin tämmöinen normaali Cartesian koordinaatiston mukainen K-avaruuden kartoitushan edellyttää monta viritys- ja signaalin keruuvaihetta, koska jokainen kaikusignaali edustaa yhtä viivaa tuossa K-avaruudessa ja nyt riippuen siitä, kuinka hyvä resoluutio tästä ydintiheysjakautumasta halutaan saada, niin sitä enemmän sitten joudutaan noita K-avaruuden viivoja keräämään. Tämä gradienttisekvenssi sitten näyttää, kuinka tämä lokus, joka siellä K-avaruudessa etenee, niin näitä K-avaruuden pisteitä kerää. Tämä tarpeellisten vaihekoodausten määrä riippuu muun muassa siitä, että mikä on tämän kuva-alueen suuruus, koska nyt jos ajatellaan, että vaihekoodausten määrä, eli tässä tapauksessa tuo Y-suunta, me ei haluttaisi sieltä kuva-alueen aliasointia, eikä meillä ole sitten toisaalta käytetty mitään selektiivistä viritystä kohteen rajaamista siihen suuntaan, niin silloin näiden Y-koodausten määrä kasvaa varsin suureksi ja tämä lisää silloin sitä kuvausaikaa. Yksi tapa vähentää tätä kuvausaikaa sitten on käyttää monikaikutekniikkaa, esimerkiksi Fast-Pineco on tämän tyyppinen tekniikka. Toinen voidaan käyttää tämmöisiä stimuloituja kaikuja, lähetetään kohteeseen iso joukko virityspulsseja ja sen jälkeen saadaan joukko näitä stimuloituja kaikuja, joihin jokaiseen voidaan sitten koodata tätä vaiheinformaatiota ja tällä lailla saadaan yhden virityssekvenssin aikana useampi viiva kerättyä. Tosin näiden stimuloitujen kaikujen intensiteetti vaihtelee aika monimutkaisella tavalla ja se on sitten otettava huomioon siinä kuvan lopullisessa rekonstruktiossa. Toinen tapa nopeuttaa on sitten käyttää pientä virityskulmaa, siitä meillä on ollut aikaisemmin puhetta, ja toistaa sitten tämä viritys- ja signaalikeruusekvenssi niin tiheästi, että
lyhyt kuvausaika pystytään toteuttamaan. Kun me kerätään tuo signaalijoukko, niin sinne samalla kerätään paitsi sen signaalin magnitudi myös sen vaihe. Ja nyt loppukuvana tyypillisesti esitetään tämä oikealla ylhäällä oleva magnitudikuva, joka sisältää sitten tämän sekä imaginäärisen komponentin että reaalisen komponentin summasta lasketun resultoivan signaali-intensiteetin. Sehän ei ole suora summa, vaan se lasketaan Pythagoran lauseen mukana, koska vaihe-ero näiden kahden komponentin välillä on 90 astetta. Joissain tapauksissa tuo alla oleva vaihekuva on hyödyllinen. Siitä nähdään muun muassa tiettyjen alueiden lähellä olevat magneettikentän epähomogeenisuudet, niin kuin tuolla noiden kallojen ontelon alueella olevat epähomogeenisuudet johtuen kudosilman rajapinnoista. Myöskin sillä pystytään näkemään esimerkiksi virtausta. Ja varhaisimmat virtauskuvaussekvenssit perustuikin siihen, että kerätään tämä vaiheinformaatio. Vaiheinformaatiolla saadaan myöskin sitten kemiallisen siirtymän kuvaus toteutettua. No, jotta me saadaan tuommoinen oikealla näkyvä, hyvä resoluutioinen, kaunis magneettikuva aikaiseksi, niin meidän pitää kerätä aika iso joukko noita viivoja tuolta K-avaruudesta, ja näiden viivojen välikään ei voi olla kovin suuri. Yksi strategiahan on ajatella, että me voidaan tuosta tärkeästä keskialueesta kerätä näitä viivoja enemmän ja tiheämmin kuin sitten tuolta laita-alueelta, koska ne kuvan kontrastin ja monen niin kuin havainnollisen osan osalta on tärkeimmät signaalit juuri tuolla K-avaruuden keskialueella. Sen sijaan täällä laita-alueella tämä signaalikohinasuhde usein on niin heikko, että voidaan ajatella sellaista signaalikeruustrategiaa, jossa nämä signaalikomponentit jätetään keräämättä ja sitten ennen tätä Fourier-muunnosta sijoitetaan sinne esimerkiksi nolla-arvot. Tietysti sillä lailla, että sopivalla suodatusfunktion avulla tämä todellisen K-avaruuden signaalikomponentin ja sitten tämä nollasignaalin virtuaalisen signaalin rajapinta ei ole liian terävä, koska se tuo omat artefaktansa sitten sinne lopulliseen kuvaan. Mutta joka tapauksessa, niin jos tämmöinen hyvälaatuinen kuva halutaan isolta kuvausalueelta, niin noita viivoja joudutaan keräämään varsin kauan ja kuvausaika jää silloin välttämättä suhteellisen pitkäksi. No jos kerätään vain tämä keskialueen signaali, niin nähdään, että kuvan resoluutio heikkenee, koska nämä suuret paikkataajuudet on nyt jätetty pois tästä kuvasta. Lisäksi sinne tulee tämä Gibbsin artefakta, joka näkyy tämmöisissä terävissä rajapinnoissa, niin kuin tässä aivokudoksen ja ympäristön välillä useassa paikassa tuolla, ja se saattaa olla varsin kiusallinen, koska joissain tapauksissa se muistuttaa ihan oikeaa muutosta, joka voi johtaa sitten virhediagnostiikkaan. Jos taas jätetään tämä keskialue pois, niin silloin me nähdään, että meille jää tuon kuvan suurtaajuuskomponentit tuolla spintiheysavaruudessa, eli nuo reuna-alueet, joita näitä suuria paikkataajuuskomponentteja sisältää, mutta loppukuva on sitten varsin vähän informatiivinen ainakin diagnostiselta kannalta. Eli nyt tavoitteena tämmöisessä sekvenssien kehityksessä on lyhentää tätä kuvausaikaa, välttää kuitenkin se, että me menetetään paikkainformaatiota näin paljon kuin mitä näissä tapauksissa on, ja koitettaisiin saada mahdollisimman nopeasti tämän diagnostiikan kannalta hyvälaatuinen kuva. No, nämä nopeutetut kuvaussekvenssit, joista aikaisemmin on ollut puhetta, on varsin hyvin ratkaissut tätä ongelmaa tähän mennessä, mutta magneettikuvauslaitteistojen kehitysten myötä on tullut sitten muita mahdollisuuksia kuin pelkästään tämän kuvausstrategian
kehityksen hyväksikäyttäminen. Ja yksi kehitys, joka mahdollisti tämän, on tämä pienien pintakelojen ja kelaryhmien tuotannollistaminen ja saaminen kliiniseen käyttöön. Nyt pintakelojen ajatushan on se, että me kelan lähellä olevasta kudoksesta saadaan hyvä signaali, ja tähän kelaan ei kytkeydy sitten tämän kelan mielenkiintoisen alueen ulkopuolelta ei signaalia eikä myöskään sitten kudoksista lähtevää kohinaa. Ja tällä lailla pintakelan signaalikohinasuhde on varsin hyvä, ja etenkin kun edetään suurempiin magneettikenttävoimakkuuksiin, niin tämä etu pintakelojen osalta kasvaa verrattuna matalimpiin kenttävoimakkuuksiin. Ja nyt jos me tehdään tämmöinen ryhmä pintakeloja ja sijoitetaan se kohteen ympärille ja huolehditaan siitä, että tuo signaaliala on riittävän suuri, ja jos me tunnetaan tuo intensiteettiriippuvuus, niin voidaan jälkikäteen suorittaa sopivia intensiteettikorjauksia, niin näin voidaan hyödyntää sitten tuommoinen pintakelaetu siitä huolimatta, että me kuvauskohteena käytetään tämmöistä isompaa kohdetta, niin kuin tässä tapauksessa pää. Ja tämä on ollut magneettikuvauskelojen kehityksen kannalta yksi tärkeimpiä asioita, mitä viime aikoina tai viimeisen 10 vuoden aikana magneettikuvauksen puolella on tapahtunut. Eli nämä aikaisemmin tilavuuskeloina käytetyt ehkä kvadratuurikela olisi niistä monipuolisin kelatyyppi, on vähitellen korvautumassa tämmöisillä kelamatriiseilla, jotka ympäröi sitten tämän kiinnostavan kohdealueen. Ja nyt tässä tapauksessahan, kun tuo kuva muodostetaan, niin kuvausstrategia, gradienttitoiminnot ja muut voi olla täsmälleen samanlaisia kuin mitä ne oli näiden konventionaalisten kelojen yhteydessä. Mutta jos me käytetään hyväksi tätä kelan paikkatietoa ja kohteen paikallista suhtautumista tähän pintakelaan, niin meidän ei välttämättä tarvitse kerätäkään niin suurta määrää viivoja K-avaruudesta, koska jokaisella näistä keloista on pienempi field of view, joka pystytään sitten kattamaan kohtuullisella määrällä vaihekoodaussteppejä, ja kun jokainen näistä keloista on riippumaton, niin tämä pienempi vaihekoodaustepimäärä on kuitenkin riittävä kattamaan sitten koko kohteen, edellyttäen, että me pystytään sitten tämä tieto yhdistämään ja muodostamaan tuo volyymikuva, joka on näkyvissä tässä oikealla. No, tämmöinen tekniikka on kehittynyt, sen synty on tosiaan 80-luvun loppupuolelta. Silloin tuli nämä ensimmäiset julkaisut, jotka käsitteli tämmöisiä kelaryhmiä, ja varsinaisesti tämä itse kuvaustekniikka tuli kliiniseen käyttöön sitten joskus 90-luvun loppupuolella, ja yhä enemmässä määrin sitten, kun on tullut 3 Teslan magneettikuvauslaitteet kliiniseen käyttöön, niin se on siirtymässä sitten tänne todelliseen kliiniseen ympäristöön. No, aivan kuten aikaisemmin oli puhetta, niin tässä tekniikassa nyt käytetään hyväksi tätä kelan omaa paikkainformaatiota. Eli lähdetään siitä, että me tiedetään, missä tuo kela on suhteessa siihen kohteeseen, ja lisäksi me tiedetään sitten, minkälainen intensiteettijakautuma ja herkkyysjakautuma tällä kelalla on, jotta se rekonstruktio sitten näistä saaduista signaaleista pystytään jälkikäteen tekemään, ja mahdolliset artefaktat ja todennäköiset artefaktat, mitä tästä intensiteettijakautumasta syntyisi, ne pystytään sitten korjaamaan. Ja nyt, koska me ei tarvita näille pienten kuvausalueiden ansiosta niin monta vaihekoodausteppia sen kuvausalueen kartoittamiseen, niin tämä tekniikka tosiaan nopeuttaa tätä kuvausta. Ja tämän etuna on lisäksi se, että kun nopeutuminen aikaisemmin tarkoitti nopeampia gradienttitoimintoja, nyt gradienttitoimintojen nopeus voi pysyä entisenä, eli meidän ei tarvitse enää lisätä näitä gradienttien
kytkeytymisnopeutta, jotka nyt alkaa olla suunnilleen maksimissaan, mitä normaali kuvattavana oleva henkilö pystyy sietämään, koska jos gradienttinopeudet kasvaa vielä nykyisistä maksimista selvästi suuremmaksi, niin ensin alkaa nämä vaikutukset näkyä tuossa ihon alasissa olevissa lihaksissa pieninä supistuminen, ja tämä varmasti kuormittaa sitten potilasta, ja vielä suuremmat nopeudet saattaa sitten olla jopa vaarallisia. Toinen etu turvallisuuden kannalta on se, että meidän ei tarvitse lisätä esimerkiksi näitä fokusointipulsseja, eikä muutenkaan näitä virityspulsseja, eli saada pysyy samana tai jopa pienempänä kuin aikaisemmissa tekniikoissa. Tämä rinnakkainen kuvaustekniikka, eli parallel imaging, ehkä se voidaan tosiaan kääntää rinnakkaisena kuvauksena suomeksi, niin se käyttää nyt hyväksi näitä viimeaikaisesti kehitettyjä kelamatriiseja, josta alhaalla on kuva vasemmalla yhdestä versiosta. Me käytetään hyväksi tätä kelojen paikkainformaatiota, ja nyt kuvausdatamäärä ja se kuvauksen keruuaika lyhenee riippuen siitä, kuinka monta kelaa meillä on ja kuinka paljon me pystytään sitten noita vaihekoodaussteppejä vähentämään. Näitä pääasiassa on 2 tekniikkaluokkaa nyt olemassa, josta tähän paikkainformaation, kelojen paikkainformaation enemmän nojaavaa sense-tekniikkaa nyt tässä luennossa eniten käsitellään. Toinen tekniikka, joka on myöskin käytössä, on nimeltään grappa. Ja sen käsittely liittyy näihin vaihekoodattujen signaalien synkronoitiin, ja siinä vähemmän käytetään sitten tätä kelan intensiteettijakautuma-informaatiota hyväksi. Eli nyt ajatuksena on se, että me kerätään kullakin kelamatriisikomponentilla sen läheisistä kudoksista kuva, ja sen jälkeen käytetään hyväksi tätä kelan paikkainformaatiota, sijoitetaan ne kuvat oikeille kohdilleen tässä loppukuvassa ja korjataan syntyneet artefaktat ja saadaan sitten siistin näköinen loppukuva. No niin kuin arvata saattaa, niin koska me käytetään isoon kohteeseen vähäisen määrän tätä vaihekoodaussteppejä, tai ainakin pienemmän määrän vaihekoodaussteppejä, niin jokaisessa näissä keloissa täältä laita-alueelta aliasoituu sitten jonkun verran hajasignaalia, ja muun muassa tämä täytyy korjata siinä lopullisessa kuvassa käsittelemällä tätä signaalia sopivasti. Ja se informaatio, mikä liittyy tämän kelan herkkyysjakautumaan, niin on tärkeä osatekijä tässä käsittelyssä. Eli tämä sense-tekniikka nojaa nyt vahvasti tähän kelojen paikkainformaation ja kelaelementin ominaisuuksiin. Sitten tämä grappa-tekniikka, siinä käytetään tätä koavaruuden jakautumaa sitten hyväksi. Siinä vaiheistetaan jälkikäteen, kun signaalit on kerätty, näiden kelojen tietyt signaalit sillä lailla, että pystytään tämä lopullinen kuva muodostamaan. Oikeastaan voidaan katsoa, että nämä on sukulaisia sillä lailla, että tämä sense-tekniikka nojaa paljon informaation, joka on käsiteltävissä tässä ydintiheysjakautuma eli paikka-avaruudessa, ja vastaavasti grappa-tekniikka sitten taas informaation, joka on vastaavasti olemassa siellä K-avaruudessa. No niin kuin aikaisemmin oli puhetta, niin meidän täytyy tietää tässä sense-tekniikassa näiden kelojen herkkyysjakautuma. Ja nyt pieni lisäys sitten tähän kuvausaikaan tulee siitä, että meidän täytyy kerätä tapauskohtaisesti tämä
herkkyysjakautuma, koska nyt kohde vaikuttaa tähän Kelan herkkyyteen, eli me ei voida kovinkaan pitkälle käyttää esimerkiksi mallikuvauskohteista kerättyä informaatiota tässä hyväksi, jonkun verran tietysti, mutta jotta saadaan mahdollisimman hyvä loppukuva, niin nämä herkkyysjakautumat täytyy ottaa siitä todellisessa tapauksessa. No, niin kuin aikaisemmin oli puhetta, niin maksimimäärä tätä nopeutusta kertoimen maksimikerroin on siinä, että kuinka monta elementtiä meillä tässä on käytössä. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on esimerkiksi tasomainen kohde ja meillä pystytään käyttämään tämä hyväksi vaihekoodauksessa sillä lailla, että jokaista elementtiä kohden pystytään vastaavasti vähentämään sitten näitä vaihekoodaussteppejä, niin silloin esimerkiksi 4 elementin Kela ja sense-tekniikka niin vähentää kuvausaikaa tekijällä 4. Sitten taas esimerkiksi jossain pääkuvauksessa, jossa välttämättä ei pystytäkään näitä vaihekoodaussteppejä vähentämään Kelan määrän suhteessa, vaan esimerkiksi 4 Kelan tapauksessa niin steppien määrä vähenee tekijällä 2, niin silloin kuvausaika puolittuu tämän sense-tekniikan käytössä. No nyt ikävä puoli tässä on, että kun vaihekoodaussteppejä vähennetään, niin me vähennetään myöskin keskiarvostamista. Ja signaalikohinasuhde vähenee myöskin. Ja kuinka paljon se vähenee, niin tässä on mainittu, että se vähenisi jopa niin paljon kuin millä kertoimella tämä nopeus lisääntyy. Välttämättä näin ei ole, koska nyt kun meillä on pienempi kuvausalue siitä kohteesta käytettävissä ja meidän ei tarvitse useampia kaikuja kerätä, niin me voidaan jopa käyttää kapeampaa kaistaa. Magneettikentän homogeenisuus on parempi ja näin päin pois. Eli me voidaan muuttaa sitä signaalikeruustrategiaa sillä lailla, että kaistaleveys myöskin kapenee ja joissain tapauksissa tämä sense-tekniikka ainakin samalla kuvausajalla tehtynä niin voi jopa lisätä signaalikohinasuhdetta. No sitten field of view, jotta saadaan se kohteelle niin kuin aliasoitumatta, niin se täytyy kuitenkin olla riittävä, vaikka meillä on nämä pienet kelat käytössä, jotta pystytään nämä artefaktat jättämään pois. Tuossa vasemmalla on nyt eri keloista kerätty informaatio mallikohteesta, joka sitten kuvan käsittelyn ja jälkikäsittelyn avulla kootaan yhdeksi kuvaksi, joka on näkyvissä tuossa oikealla. Meillähän tuolla pienien kelojen yhteydessä niin niiden herkkyys tässä kelan lähellä on selvästi parempi kuin sitten syvemmällä kohdetta. Eli nyt jos meillä on isompi kohde, josta tuo herkkyysjakautuma muodostaisi hyvinkin tämmöisen epähomogeenisen kuvan, niin meidän tämän Kelan herkkyysinformaation perusteella täytyy sitten korjata tätä kuvadataa käsittelyvaiheessa sillä lailla, että saadaan tuo homogeeninen jakautuma, tai ainakin sellainen jakautuma, joka enemmän vastaa tätä kohteen ydintiheysjakautumaa. No nyt useammat näistä Kela-ryhmistä on sellaisia, että niissä on kiinteä runko, johon nämä kelat on kiinnitetty, ja tämä johtuu lähinnä siitä, että yksi vaatimus tämmöiselle kelaryhmälle on, että näiden osakelojen keskinäinen kytkeytyminen pystytään kompensoimaan ja että se on mahdollisimman vähäistä tässä signaalin keruuvaiheessa. Ja tämä on aikamoinen haaste, koska nyt tämä vuo, joka näiden kelojen ympärillä kulkee, niin väistämättä kytkeytyy aina lähellä olevaan toiseen kelaan. Tämä voidaan sitten jossain määrin elektronisesti kompensoida virittämällä se kela
sopivasti. No, tämä johtaa siihen, että nämä Kela-rakenteet on usein aika kiinteitä, loppujen lopuksi hyvinkin kiinteitä, ja ne sitten kytkeytyy potilaaseen tai kohteeseen, joka tulee sinne kuvattavaksi. Ja nyt kun henkilöiden ruumiin kehon muoto vaihtelee ja mallikohteen koko ja muoto vaihtelee, niin meillä ei ole tämmöistä kiinteää geometriasta suhdetta tämän kohteen ja kelan välillä. Sen takia tämä kalibrointi-informaatio pitää kerätä siinä kuvauksen jossain vaiheessa. Nyt herkkyysjakautumaan vaikuttaa myöskin tämä kelan kytkeytyminen sitten tosiaan kohteeseen, ja sen takia mallikohdetta ei voi pelkästään käyttää hyväksi tässä kelojen herkkyysjakautuman ja kytkeytymisen selvittämisessä. Aivan kuten aikaisemmissa kuvissa näkyy, niin pienten kelojen intensiteettijakautuma on sellainen, että suurien kohteiden, niin kuin pään ja vartalon kyseessä ollen, niin siinä on näkyvissä selvästi tämmöinen herkkyyden jakautuma, joka pitää sitten korjata kuvakäsittelyvaiheessa. Aivan kuten tässä sanotaan, niin tuo mallikuvauskohteiden käyttö on käyttökelpoinen vain tässä kelojen kehitysvaiheessa, ja sen jälkeen sitten kun ne otetaan käyttöön, niin tämä kalibrointitieto täytyy ottaa tapauskohtaisesti sinne kuvainformaation joukkoon. Tämä jonkun verran lisää sitten sitä kuvausaikaa, mikä muuten olisi tällä tekniikalla saavutettavissa. No, näitä signaalikäsittelyvaiheita sitten on kehitetty varsin moninaisia, miten tämä intensiteettijakautuma korjataan ja miten ne jäljelle jäävät aliasointit sieltä poistetaan, ja ne menestyy tapauskohtaisesti enemmän tai vähemmän hyvin, ja monessa tämmöisessä sensekuvassa on jonkun verran jäänteitä aina tästä epähomogeenisuudesta ja sitten myöskin siitä aliasoituvasta signaalista. Ja nämä artefaktat täytyy sitten tapauskohtaisesti pystyä tunnistamaan sieltä. Tässä Radiographicsissa otetusta slaidissa on nyt tekstissä kuvattu toi sense-tekniikka ja sen eri vaiheet. Sen takia kopioin sen koko kuvatekstin tuohon, eli tästä pystyy nyt sitten yhteenvetoluontoisesti katsomaan läpi, että mikä on tuo kuvausprosessi tuon loppukuvan saamiseksi. No, nyt me ollaan puhuttu kohteesta ja kaksidimensionaalisesta kuvasta. Vielä enemmän tätä kuvausnopeutta voidaan sitten lisätä suhteessa aikaisempiin menetelmiin, jos käytetään 3D-kuvausta, ja sense-tekniikka ja myöskin grappatekniikka soveltuu tähän varsin hyvin. Ja Kela-elementtien määrän lisääntyessä, niin suuremmatkin kuvauskohdetilavuudet on sitten käytettävissä. Tässä esimerkiksi on 32 elementin Kela käytössä, ja nähdään, että tuo muutos tuossa kuvausnopeudessa 3D-tapauksessa on suuri, ja kuitenkin signaalikohinasuhteen menetys ei välttämättä ole niin suuri kuin mitä voitaisiin olettaa. Eli tuossa on tämmöinen sydämen ja suurten verisuonten kuvaukseen tarkoitettu Kela-matriisi rakenne. Nähdään, että se kiinnitetään tosiaan lähelle tätä kohdetta. Nyt nämä matriisielementit on tuolla tiukasti kiinteässä rakenteessa siellä Kelan rungossa. Se voidaan kyllä laittaa sitten henkilön rintakehän päälle, ja vaikka henkilön koko sitten vaihtelee, niin koska tämä kelojen koko on näin pieni, niin silloin tuolta alta olevat pienet kellot ei pääse kovinkaan voimakkaasti kytkeytymään
tähän täällä oleviin keloihin tai kääntäen. Tuossa on sitten kuvat näistä alkeiskeloista, ja näistä sitten rekonstruoidaan se lopullinen kuva Sense-tekniikalla. No nyt tänne helposti jää sitten tosiaan näitä aliasointi-ilmiöitä, ja kuvat käsittelyvaiheessa sitten nämä täytyy tunnistaa ja koittaa minimoida. Sinne jonkun verran näitä aina jää, niin kuin aikaisemmin mainitsin, ja ne voi aiheuttaa sitten ongelmia diagnostiikan vaiheessa. Tässä on esimerkkinä tällainen standardikuva, jossa on käytetty steady-state-tekniikkaa ottaa maksan alueelta kuva. Nähdään, että tuossa aortan virtauksesta johtuva artefakta on näkyvissä, tuommoinen vetoketju, Zipper-artefaktaksi kutsuttu. Ja nyt jos tästä vastaavasti sitten otetaan steady-state Sense-kuva, kuvausta on nyt nopeutettu tekijällä 2, ja nähdään, että signaalikohina on selvästi heikentynyt. Artefakta on huomattavasti pienempi tässä tapauksessa. Siinä on jonkunlaista muuta artefaktaa sitten rekonstruktion johdosta syntynyt tänne kuva-alueelle, ja se heikentää sitten tuon kuvan diagnostista arvoa. Tässä on kasvatettu sitten tätä field of viewtä. Tekijä tämän Sense-tekniikan nopeuskiihdytystekijä on tekijä 2. No nyt se on 2 siihen nähden, että me ollaan kasvatettu field of viewtä, jolloin vertailukuvan vaihekoodaussteppien määräkin olisi kasvanut, eli vaihekoodaussteppien määrä tuossa verrattuna tuohon aikaisempaan kuvaan on kasvanut, eli tämä signaalikohinan suhteen paraneminen tässä tapauksessa johtuu nimenomaan siitä, että me ollaan lisätty keskiarvostumista. No, se, missä Sense-tekniikka myöskin voi toimia hyvin, aivan niin kuin mainitsin, on se, että nämä alkeiskuvakohteiden kuvausalueet on sen verran pieniä, että me voidaan muuttaa esimerkiksi gradienttitoimintojen strategiaa, eli me voidaan vähentää tämmöistä suskeptibiliteettiartefaktoja valitsemalla sopiva gradienttitoiminto, joka tässä yllä olevassa tapauksessa ei olisi ollut mahdollista, mutta nyt kun meillä on ne pienet alkeiskelat, me voidaan valita semmoinen gradienttitoiminto, joka ylittää sitten lukugradienttivaiheessa tuon suskeptibiliteetti kenttävirheen voimakkuuden riittävästi, ja tuo lopullinen kuva nyt tältä osin on parempi kuin tuo konventionaalisella tekniikalla otettu kuva. No, näitä Sense- ja parallel imaging tekniikoita on tarjolla kaikilta pääkuvauslaitevalmistajilla. Tässä on luetteloitu nyt näiden Siemensin, Philipsin ja GEn käyttämiä termejä. Nämä menetelmät on hyvin sukua toisilleen, niissä on jonkun verran jotain modifikaatioita. Tuolla niin kuin näkyy, niin Siemensillä on käytössä tämä grappa-tekniikka, jota nyt ei käsitelty. Philips muistaakseni ensimmäisenä toi markkinoille tämän Sense-tekniikan, ja se on jäänyt sitten aika vahvasti tuonne kirjallisuuteenkin nimenä. Ja sitten näistä on erilaisia modifikaatioita, ja yhä edelleen näitä modifikaatioita kehitellään, eli tämä lista on nykyään huomattavasti pitempi kuin mitä nyt tässä on, mutta tässä on ne tärkeimmät kliinisessä käytössä olevat tekniikat. No, minkälaisia ongelmia tässä
Rinnakkaiskuvausmenetelmässä sitten on semmoisia ilmaisia lounaitahan ei yleensä ole. Eli nyt tässä tämä paikkajakautuma, kelojen kytkeytyminen ja kuvaustekniikan vuorovaikutus niin tekee sen, että nämä kohinajakautumat on varsin spesifisiä, tapauskohtaisia. Lisäksi tänne voi tulla semmoisia jakautumasta johtuvia tämmöisiä epähomogeenisuusmuutoksia kuvausalueelle, jotka on hyvin paljon riippuvainen kohteesta ja käytettävästä kuvaustekniikoista. Eli nämä täytyy tunnistaa ja koittaa minimoida sitten nämä tulevat kuvausvirheet esimerkiksi just kuvaustekniikan valitsemalla. Minkälaisia rajoituksia tässä on? No niin kuin aikaisemmista esimerkiksi näkyy, niin signaalikohinasuhde, jos käytetään täsmälleen samaa kuvaussekvenssiä kuin mitä käytettäisiin tämmöisellä volyymikelalla, niin siellä tosiaan menetetään signaalikohinasuhdetta aika paljon. Mutta toisaalta me voidaan sitten valita ehkä toisenlainen kuvausstrategia, käyttää vaikka kapeampaa kaistaa, koska nyt itse kuvauskohdekin on pienempi aina kelakohtaisesti. Me voidaan myöskin, koska me käytetään pintakelaa, niin me voidaan parantaa resoluutiota, mutta tämäkin tapahtuu usein sitten signaalikohinasuhteen kustannuksella. Rekonstruktioartifaktat on aika problemaattisia. Siinä on tehty paljon työtä näiden artefaktojen eliminoimiseksi. Ja jotkut aliasoinnista ja kelojen intensiteettijakautuman epähomogeenisuudesta ja sen rekisteröinnissä tapahtumista virheistä johtuen, niin siellä on aina jonkunlaisia artefaktoja jäljellä ja niiden olemassaolo pitää tiedostaa. Eli kun otetaan tämä Sense tai muu rinnakkaiskuvaustekniikka käyttöön, niin kannattaa myöskin sitten katsoa, että minkälaista kuvausstrategiaa siihen sovelletaan, koska suora siirtyminen volyymikelasta ja normaalikuvaustrategiasta tähän niin ei useinkaan ole viisasta. Miksi tätä menetelmiä sitten käytetään? Kuvausaika vähenee. Me voidaan käyttää tämmöisiä single shot kuvausmenetelmiä ja nyt voidaan esimerkiksi kaistaleveyttä muuttaa sopivasti, että jos kuvataan esimerkiksi sydämen toimintaa, niin voidaan käyttää sitten lyhyempää kaikuaikaa. Eli tämä kaikuajan lyheneminen on edullista just esimerkiksi sydämen toiminnan kuvauksessa. Me ei tarvita niin monta vaihekoodaussteppejä, jolloin nämä keskimääräiset kaikuviiveet tuollaisessa fast-pinekotekniikoissa jäävät tästä suhteessa lyhyemmäksi. Sitten me voidaan käyttää kuvastrategioita, jotka pienentää susceptibiliteettiä kemiallisen siirtymän artefaktoja. Mutta sitten monet näistä tekniikoista voi tuoda sitten muita ongelmia. Me voidaan vähentää sitten samojen kuvatulosten saavuttamisen kannalta niin tätä sarjaa eli RF-altistusta potilaalle. Ja tästä syystä niin tämä rinnakkaiskuvaustekniikka saattaa olla hyvinkin tulevaisuudessa se tekniikka, jolla esimerkiksi funktionaaliset MRI-kuvat tehdään, jossa joudutaan kuvaustapahtumaan toistaa hyvin tiheästi. Loppupäätelmänä voidaan todeta, että tosiaan kuvausnopeus voi kasvaa jopa tekijällä 2 konventionaalisiin kuvauksiin nähden. Kaikkia potentiaalisia kliinisiä applikaatioita ei ole vielä hyödynnettykään, mutta kelojen kehittymisen myötä, kun tulee yhä useampia keloja käyttöön, niin voidaan ottaa uusia rekonstruktiostrategioita ja on esitettykin strategioita, jossa varsinaista Fourier-muunnosta ei enää tehdäkään, vaan
luotetaan siihen informaatioon, mitä tämmöisen pienen kelan herkkyysjakautuma antaa, ja käytetään sitä hyväksi lopullisen kuvamuodostuksen yhteydessä. Lisäksi voidaan ajatella, että me kytketään tähän rinnakkaiskuvaustekniikkaan myöskin monien kelojen kautta tapahtuva viritys, jolloin me voidaan käyttää esimerkiksi Holtin kehittämää rotating frame zoigmatografiatekniikkaa, jonka David Holt esitti joskus 70-luvun lopulla, mutta joka sitten on jäänyt varsin vähälle huomiolle. Siinä virityskentän amplitudia muutetaan virityksestä toiseen, ja tällä lailla tämä vaihekoodaus sitten siirretään magneettikenttägradienteilta radiotaajuuskentän gradientteihin, joita tämmöisillä pienillä alkeisvirityskeloilla on siitä koosta johtuen, ja tällä lailla vältetään esimerkiksi näiden kytkeytyvien gradienttien käyttö. Niitä käytettäisiin ainoastaan vain signaalin lukuvaiheessa, mutta ei varsinaisesti vaihekoodausvaiheessa. No, me voidaan joissain tapauksissa parantaa signaalikohinasuhdetta kapeampaa kaistaa käyttämällä, vähentämällä tätä tarvittavien kaikujen määrää, koska kuvausalue kelaa kohti jää pienemmäksi. Ja kenttävoimakkuuksien kasvamisen myötä 3 Teslan kuvauslaitteissa, jossa tämä SAR alkaa olla aika paha ongelma, tarvitaan kuitenkin nopeita kuvauksia, ja esimerkiksi sydänkuvaukset, jotka sopisivat hyvin tuonne 3 Teslaan, siellä on paljon signaalia saatavissa, niin siellä varsinaiset signaalikohinamenetykset ei ole niin ratkaisevia kuin matalammilla kenttävoimakkuuksilla kliinisesti hyväksyttävän tuloksen saavuttamisen kannalta. Tässä on kuvia tämmöisistä kaupallisista kelarakenteista. Philipsin pääkela, joka soveltuu tähän sense-tekniikkaan, ja tässä vartalokela. Siinä nähdään, että siinä on tämä kelamatriisi, joka kiinnitetään potilaaseen, ja johtuen just siitä, että potilaat on eri kokoisia ja kiinnitys vaihtelee tapauskohtaisesti, niin tämä kalibrointi intensiteettijakautuman suhteen on varsin tärkeää. Mitä tässä tulevaisuudessa on odotettavissa? Nyt me puhuttiin tästä rinnakkaisesta kuvaustekniikasta, joka usein lyhennetään kirjallisuudessa PMRI-tekniikkana, Partial Magnetic Resonance Imaging, Parallel Magnetic Resonance Imaging. Nyt me puhuttiin sen rinnakkaisuudessa tässä paikka-avaruudessa kelojen avulla, mutta me voidaan puhua myöskin rinnakkaisesta kuvaustekniikassa aika-avaruuden suhteen. Kelojen kehittymisen myötä, eli nyt tuolla oli esimerkkinä 32 alkeiskelaa, mutta näiden kelojen määrä on koko ajan kasvamassa, ja silloin esimerkiksi tämmöinen 3-dimensionaaliset sense-kuvaukset suurimmista kohteista tulee mielekkääksi, ja silloin esimerkiksi kehon alueen tutkimisen tai tämä alueen tutkimisen osalta tämä saavutettava hyöty edelleen kasvaa. Magneettikenttä voimakkuuden myötä meille tulee lisääntymä määrä tätä käytettävissä olevaa signaalia, ja toisaalta niin probleemana alkaa tulla tämä SAR eli Specific Absorption Rate, ja tässä suhteessa niin nämä lähetinkelojen hyväksikäyttö ja semmoisten pulssisekvenssien hyväksikäyttö, jossa näitä fokusointipulsseja tai selektiivisiä pulsseja ei ole niin paljon kuin konventionaalisissa tekniikoissa, niin mahdollistaa monissa tapauksissa kliinisen käytön 4 Teslan ja suurempien kenttävoimakkuuksienkin osalta. Ja jos me hyödynnetään sitten näitä alkeiskeloja tuolla lähetyspuolella, niin me voidaan myöskin välttyä jopa tältä vaihekoodausgradientilta ja käyttää hyväksi tätä lähetyskentän
epähomogeenisuutta paikkainformaation koodaukseen. Tässä lopussa on sitten vielä luettelo muutamista julkaisuista, jotka nyt edustaa jonkunlaista kulmapistettä tässä parallel imaging tekniikan kehityksessä, ja näitä voi käyttää hyväksi tutkielmien lähdemateriaalina ja katsoa siitä sitten eteenpäin. Tähän päättyi nyt tämä viimeinen magneettikuvauksen luento tällä kertaa.